mutta näköjään se toimii tossa. Eli okei, nyt me voidaan katsoa niitä noja tuolla. Hienoa, hei. Eli joku chatissa oli mulle linkannut noja tuolin linkin. Katsotaan sitä. Ja siis se, miksi mä nyt halusin tuohon kännykkään, on se, että mä pystyn nyt vaan selain kattoo ilman, että mulla on kahta ikkunaa. Niin näin sitten siitä teidän viestit. Uh, no joo, pyllykaivuri. Tää on ehkä semmonen, mitä mä en millään tavalla tarkoittanut, mutta tota... Tää näyttää kieltämättä ihan kivalta. Mä en mä tiedä, uh, että... Hankala sanoa pitäisikö ehkä noin. Mä voisin kuvitella, että tossa on ehkä omat ongelmansa. Koska... Toi, toi heiluu siis. Toi on, tossa ei kuitenkaan mene alhaalta mistään kiinni. Niin semmonen vituttais mua suunnattomasti kyllä. Tommonen heiluva, heiluva noja tuoli, että se ei ole, stabiili. Eli mulla, mä en ehkä tällaista haluaisi käyttää. Itse on ehkä vähän lähellä, tai ei nyt lähellä, mut, mut siis tätä on että siis siinä on se pyöreä osio. Ja sit se on vapaasti se noja tuoli tossa. Öö, mä en muista, missään vaiheessa mahdollista, että se lukittaisi siihen, mutta siis se on semmoinen, että se kuitenkin nojautuu taaksepäin. Mutta mä en tiedä, onkohan siinä ollut joskus luk lukitusmahdollisuus, mutta se on vaan ollut rikki tai jotain. Ai vitsi, Bimana jo tuolla. seksikein, No, semmoisenkin sitä varmaan voisi käyttää tuollaista. Hieno <laughs> kuvituselementti, niinku banaani, omena. Nä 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 näistä mulla on melkein, en nyt traumat, mutta vähän sillä mä, mä vaan pystyn tuntemaan se epämukavan mikä onko tossa istuu. Sama tossa. Niin, kaikki tommoset vitun puusäleikkotuolit on ihan hirveitä. Näyttää ihan vitu hirveältä. Ja niissä onhan vitu hirveät istuu. Ja, vituttaa ihmiset, jotka hankkii niitä paikkoihin. Saatana. Näkee tää ja tuoli näyttää kyllä aika hienolta kieltämättä. mikään ei nyt ole erityisesti osannut. Ai itse asiassa tä, joo tämmönen. se, oli, se oli kyllä tämmönen joo, siis aika lailla tämmönen. Mut siinä oli semmoinen, niinku, se oli silleen pyöreä rautaympyrä niinku tossa kohtaa. Mut tää on nyt hyvin lähellä sitä mitä mä tarkoitan. Et mä nyt en tiedä meneekö tää nyt niinku silleen taaksepäin vielä. Mutta siis tommonen on tosi konfi, kun tommonen menee taaksepäin. Tämmöisen nimi on näköjään vaan Nojatuoli. tuoli. Sillä varmaan on mitä varmaa mitään omaa nimeä. mutta tämmöistä voisi konfiks anime kattelutuoliksi. Aatakas no, melkein mieli ostaa, mutta vittu, toi on kallis, mutta hyvät tuolit maksaa. Toledo nojatuolissa on tyylikäs ajaton muotoilu, retrohenkinen ja samalla moderni ulkomuoto. Pyörivässä nojatuolissa on hopeanvärinen metallijalka. Toledo nojatuolin täydellinen käsinojen korkeus, korkea ja hienosti muotoiltu selkänoja ja pieni niskatyyny tekevät istumisesta miellyttävää. Teräsrunko ja täyte kylmävaahtoa. Päällisen voit valita itse. Saatavana nahka ja kangaspäällyst. Konjakin ruskeassa päällinen on nahkaa, jossa on pehmeä ja erittäin mukava pinta. Nahkapäällisessä voi olla näkyviä merkkejä, mikä on täysin luonnollista. Rahista tulee vain tyylikkäämpi vuosien saatossa. Kulmat antavat patinaa ja viehätysvoimaa. Muissa väreissä on pehmeä, meleerattu kangaspäällinen korkeateknologista polyesteria, joka on erittäin kestävä. Kangas on käsitelty tahroja hylkiväksi ja se on kestävää. Martin Dale arvo 72 000. Toledo. No ja tuoli on erittäin mukava ja hyvä valinta. Noin. Varmaan kelpas. Vermaan kelpais, Hei Toledo, voitteko te mua, niin mä voin tota hankkia semmonen mun anime-katselutuoliksi ja tota, sit voin arvioida sen kaikille degeneraattiystäville, että hei! Sä vois katsoa animea tämmöstä tuolista, ootko ajatellut? Me hommaa itelleski. Mä on vähän samanlainen, joo. Tää on tämmönen, uh, nahkana. Mm. pyörivä nojatuoli on mahdollisesti se ainakin mitä tos mainittiin. Eli pyörivä nojatuoli. Pyörivä nojatuoli. No niin, kappas. Mehän löydettiin vaikka kuinka paljon pyöriviä nojatuoleja. Mä en tiedä, löytyykö tää nyt ihan semmonen vittu tää näyttää pornolta. Tota panis melkein. Löytykään täällä semmoista, mikä mulla just oli. Eikö se, eikö, se, oli muuten nahkainen? Eihän se ollut sohvalla. Se oli kyllä nahkainen jo nyt, kun mä mietin sitä tarkemmin. on niin pitkä aika, kun mä sain tuntea sen mun perseessä. Mm. Tää näyttää tosi ärsyttävältä. <lopan> <lopan> no tässä on itse asiassa toi halpakin. Mitä vittuu? Mitä vittuu? Mä en vaan varma, että kuin mukavan tuntunen tää on, mutta tässä on ainakin halpa. Mm. Joo, se on mitä pyytää aina sitä Bermabenniä. Berma, ber, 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 Aha. Ä, ä, ah, uh, niin sen takia mut chatti ei toiminut. Oh, mun pitää kirjoittaa uudestaan. Mennään se hetki. ja mida teha , sa olete , vii . jumalauta. Voi jumalauta. Tässä oli se vitsi, että kun mä kirjoitin tuota ton... Mulla on muuten mulla on nappi tois numpad vitosessa. Niin mä kirjoitin sen äh, numpadilla. Numpadilla tota sen autentikoinnin niin sitten siinä oli vitana, niin meni mutella mikkiä, se on hyvä vitsi. Tässä ehkä vaihtaa se joku muuksi tässä opsissa. Mutta se mitä mä olin sanomassa, niinku tästä, minkä sä linkkasit, ää, mikä äsken kuulun siinä chatin puolella, oli vaan, että hyi vittu, hyi saatana, mikä vittu sua vaivaa, vittu haluat sä bermapännit, vittu, mikä värimaailma, hyi saatana, vittu mitä paskaa, hyi vittu ja sitten meni tähän. Niin tota, joo, mutta tämä on 25 kiloa näköjään. Niin, joo. Se on aika painava, mutta sen pitääkin olla painava, koska se ei saa liikkua, kun se on pyörimä. Et se ei kaadu tai mitään muuta tällaista. Mut toi, toi vittu, vittu mun tekisi mieli ostaa toi ehkä. Tästä on hankala sanoa, että tämä on mahdollisesti kompi. tietää näyttää vitun rumalta, ja ei mahdollisesti yhtään konfi, mutta se voi olla piilokonfi. Joskus semmoisia piilokonfeja noja tuolee. Ne ei näytä mitenkään konfilt, Sit sitten kun sä asetut siihen, se onkin ihan vittu konfi. Mä en tämmöistä reclinereista tykkää, koska siis kun mulla menee jalat silleen reclinerissa, niin sitten mä oon vaan silleen, vittu tää tullut Ai vittu, mä pitää jalko. Ja, sit mä alan ja taas siis tuotakin ristissä tai jotain muuta. Niin tommoisessa pyörivässä. No ja sä voit tunkea niitä jalkoja vähän mihin suuntaan tahansa. Sä oot heitellä niitä yli tai laittaa niitä mihin vaan. Niin se on vähän kivempaa. Mm. Kashmir noja tuoli. vittu toi väri on hirveä. saatana. Pyörivä noja tuoli Winston. <laughs> no niin. 1500 euroa. Oh Tämä myös näyttää tosi paljon siltä, että ei olla rakennettu. Niin kuin. siis toi on niinku vaan väkisin laitettu tuohon kiinni. Kaksi osaa, jotka ei kuulu toisiinsa. kyllä tullut ihan vielä semmoista ja tuoli vastaan, mikä itsellä on. Mutta itse asiassa... Tää on aika paljon lähellä sitä alvi kyllä. Uh. Tämä mä en tiedä, että ehkä... Mm, en mä, ei toi näytä kauhean hyvältä. Ei näytä kauhean hyvältä. Mikä vittu sä oot? Tää näyttää... Tää melkein näyttää jotain gamer-tuolilta. Mä mikä sitten ehkä se on ehkä toi niinku jonkunnäköinen auton istuin tyylinen tyyli, mikä on ne kaikissa elite gamer-tuoleissa gamer, gamer -tuole, tuolit on kyllä mielenkiintoinen konsepti. No vähän niin kuin sillä, että, että, että niin kuin sulla voisi olla mahdollisuus ergonomiseen toimistotuoliin, mutta sit sä et halua ergonomistoimistotuoliin, toimi, vaan haluat semmoisen, mikä on vähän niin kuin ei oikeasti ergonominen tuoli, niin se on gamer tuoli. Totta, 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 aina niin. TV-tuoli jos sellainen, minkä itse ottaisin. Onko TV-tuoli just se recliner tuoli Vai mikä, mikä tarkemmin on TV-tuoli. TV-tuoli, niin tollone. Tollattis, polattis. Joo, kyllä toi esim. näyttää ihan givalta. Givalt mun mielestä. Joo, Reclinella taitaa olla se sana. Okei. Okay. Mut kyllä näkään TV-tuolillakin löytyy asioita. Uh, tää voisi olla itse asiassa aika kompi. Yllättävän kompi mahdollisesti. 420 euroa. Jaha! Mä siis muutama palkka, niin mulla olisi ehkä varaa tuohon. Äh hä hä. En Mä kyllä usko, että se ei kyllä mahtuisi tänne huoneeseen. Tollasen, missä on rohi, niin voi valikoida, että missä pitää jalkoja. Ja mä en tiedä, mikä mulla on, mutta siis mun tulee levottomat jalat. Et jos, mä, jos mulla on se reclineri, niin tota... Mulla vaan tulee levottomat jalat siitä. Mulla alkaa vituttaa. Mun jaloissa alkaa tulee vitus. Mun tekee mieleen potki ihmisiä, niin tota mulle, mulle ei vaan re, ri, sovi. Ne ei ole tehty mun kehoa varten. Mut sit on nää tota... Ää, en mä tiedä. No vartija mutta siis... Nekin on vähän niin kooman kategoriansa. Mä muistan, ne on vähän niinku on vartijatuoli tuoli nimellä. Siis ne on ne, mitä oikeasti on jossain komentokeskuksissa ja muissa, missä porukka vaan istuu. Mitähän vittu se oli? Ää, en mä tiedä, vittu, mä otan security chair, pitää varmaan ettei englanninkielisestä paikasta. Ää, no ei kyllä, no tää on vähän sinne päin, mutta ne on vähän siis tällaisia. En mä tiedä, onko ne oikeasti security chair, mutta ne on yleensä just niin oikeasti siis jossain tuommoisessa valvomoissa. Myydään niitä, tai niinku, kuin pyydään, siis on käytetään, käytetään niitä. Kun on just tarkoituksella tehty sitten semmoisia, että sulla on tota, että kun sä katsot niitä kaikkia monitoroja, että sä niin oot niinku tässä asennossa, niin on siis sitä varten just tehty. Että sit sä voit katsoa sillä, wow, ja sit sä voit vähän men mennä tälleen, wow, vittu monitoreissa tapahtuu asioita. Mä näin jonkun semmoisen, se maksoi joku vittu pari tonnia tai jotain, mutta se näytti tosi, tosi semmoiselta niinku kuin vittumaisen vittu, että ruma tuoli, vittu. Oh. Tää ei ole kyllä itse asiassa kallis. Hmm. Polvikeinumekanismi. Alumiininen design jossa musta muovinen design-suojus. Huippulaadukas johtajan tuoli. <laughs> itse asiassa. <laughs> termillä johtajan tuoli. Ei Johtajan tuoli. No nyt saatana. Ja kunnon johtaja tuoli. En mä halpaa tuoleja. Mä no näin halpaa tuoleja halu. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. No nyt vittu. Nyt, nyt, vittu, nyt elitä toimistokalusteet, kyllä saatana. Ui jumalauta. Vittu mikä määrä pornoa on tossa tuolissa. Ei saatana, toi näyttää niinku vähän niinku tota... Pelle plus, ui vittu, mä saisin vähän vältä nahanket tuohon. Dogelux, johtajan tuoli, verhoilu, sataprosenttista italialaista nahkaa. Hei, onko kysymyksiä? Kysy pois. Okei. Okay. Mitä mieltä neopolkista tuosta muinaisesta viisaudesta kaikista maailman polkista. on hyvä, että otetaan yhteistyötä. nimeni on. Neo. Pol, neo, polkeperest. neo polkeperest. Viesti se lähetetään joukkoon, lehottuvat pian yhteyttä. Okei, kiva tietää, hei. Voitko nyt painaa vittuun siitä? Ähm, ähm, ähm. Dogelux-johtajan tuolin verhoilu on 100 italialaista nahkaa. Siinä on pehmeät käsinoijat ja itse pyörät ja istuin korkeuden sääty kaasujousella. Tuolissa on Euroopan synkronoitu mekanismi, jossa selkänoja ja istuin liikkuvat samanaikaisesti, lukittavissa jokaiseen haluttuun asentoon. Kallistuksen vastuksen säätö käyttäjän painon mukaan. Näiden ominaisuuksiensa ansiosta käyttäjä voi jatkuvasti nauttia huippuluokan mukavuudesta kaikissa asennoissa. Kuulostaa kyllä hyvältä. Tonni, 500, ei vittu, se 2150 euroa. Mä en tiedä, chatissa joku ton. Punainen nahkatuoli on pornoi. Totta, varmasti on. Just tämmönen punainen. Tässä olisi tämä viinin punainen, mutta kieltämättä tommonen. Mm, kyllä muakin mutta hyvin saatana. Kelatkaa toi väri. Yö. kaikki muut on hyvin, mutta toi. Hyvin saatana, hyvin vittu. Mä en tiedä, niin kuka haluaisi Mutta eli elitä näyttää hyvältä. Tilan jakajat. Ah, niin joo. Da. Riippuvat tilan jakajat. Cool. Ripustuskisko Air tuotteelle. Tota. Matot. Lat lattia, suojukset, kalusta, kirjoitustaulut. Koristekasvit, joo, mutta katsotaan nyt niitä istuinkalusteita näköjään. vierastuolit, tuolit teollisuuteen, tuotantoon, vittu, totta kai. Täällä nyt vaan sit satula tuoleja näköjään. Tää on kai sitten näitä teollisuuteen ja tuotantoon olevia tuoleja. Näyttää tyylisiltä. No ja tuolet on tossa. Kosnoja tuoli. Tällä ei nyt ole mitään konfin noja tuoleja. Cube Deluxe noja joka muuntuu vuoteeksi. Hmm. Tässä se näyttää yllättävän kivalta. Hmm. Hmm. Mä ostaisin eikä ole mitenkään kalliskaa. 16.9 euroa. Näyttää mun mielestä ihan laadukkaalta. Hmm. Jos mulla mahtuisi sohva tähän mun kämppään, niin ostaisin. Itse asiassa kyllä on sellainen ratkaisu, mikä voisi ehkä mulla toimia, koska mm, toisaalta mun, mulla, on vähän hankala, kun mulla ei voi sohvalla niin tähän suuntaan. <laughs> Tänä voisi se periaatteessa olla, että sit mä vain hyppäisin aina sen yli sillään. Et se voisi kyllä olla jännä, koska jos mulla olisi niinku tossa mun ovessa, niin kuin se niinku tohon laittas vaan niin sit voi hyppää siitä yli, mutta sit siinä on hyvä puoli, että mulla olisi tosi paljon tilaa tässä, mun edustalla. Mulla siis loppu aika huone, huone tohon suuntaan, tämä pieni tuoli. Pieni tuoli, siis pieni sohva, mitä vittu juho. Siis pieni huone, mitä vittua juho. Niin, niin tota, kuitenkin, niin sit tossa olisi tilaa, ja se saa sanoa levitetty, että se olisi mahdollisesti oikeesti ihan fiksu päätös. Seisko tuole, onko ne kaikki aina lehdestä tuttu? Missä oli seiska tuole? 900 euroa tuommoista kirpparituolista. mikä vittu sä oot? mut missä oli 900 euroa kirpparituolista? En mä tiedä, se Niin, tää varmaan joo. Mikä vittu tää on? Mitä vittu? Mä, mä en oikein, mä osaa sanoa, vitun ruma mikä tätä vaivaa vai onko tämä ihan ok, mutta niin What? Tämä on äärimmäisen hämmentävän näköinen yksilö. Tämä on 1300 euroa. Block korkealla selkänojalla lue rajoitun paikan toimistoon ja eristää ääntä. Voidaan käyttää myös ravintola loosina. Kapea ilmarako istuiminen ja selkänojan välistä tekee heiluolista pitää puhtaana sillä pölyä, eli ei pääse kerryttämään. Voit valita joko siljan tai poimutetun selkänojan, joko harmaat tai kromatot jalat. Aa, eli siis sen pointti on vähän niinku se siis toimia tällä akusti akustisena imiänä. Eli se myös imää, imää ääntä itteensä. Niin sen takia se on tuolla ihan hassu muotoilu. Näköjään tossa. Siinä valikossa on niitä eri alustatyyppejä. tää on tää, seisko tuolla? Ne on varmaan TV-stä tuttuja seiskatuoleja. Ehkä sitten. Mm, vihreä omena. Vihreä omena joffa itse asiassa odottu hyvä. Pitkä aika viimeksi on erityisesti limuja ostanut. Näin viime viikonloppuna, mutta siis se oli krapulaa varten, mutta niin kuin tällä mm. Mut hyvin vittu, 250 tämmöstä paskasta, en mä halua. No ehkä se on laadukas, kun se on klassinen seiskotuoli, jossa on kromiväriset jalat. Puusut näkyvät selvästi mustaksi petsätussa istuimessa, joka on puristettua sarnivaneeria. Upea tuote kotiin tai toimistoon. Näkyvät puusut ja jalat kromattua terasta, Muoto on puristettu yhdestä palasta. Sisäkerros pyökkia pintasarnia valmistettu PEFC-sartifioidusta tapuvusta vinottomumaksi 12 kappaletta. Ja näin siis on aika pornon värinä. Tommo voisi kyllä ehkä ostaa. Okei, mutta en osta. kussa kännissä, jossa on mallarkalla? Se voi olla paikkaansa pitävä toinen, ja sen takia ne on kalliimpia. Kirjoitustaulut. Mitäs kirjoitustauluja täältä löytyy? Parkaantumassa Parkahantumassa siirrettuvat maksamaan. Veikkaat ihan vitusti. Niin, no joo, mitä pittua, 1179 euroa. No siis, aloituspakkaus kirjoitusta on ollut korkea, no niin, ostaa. Mutta löytyisikö nyt näitä johtajan tuoleja lisää? Mä haluaisin semmosen vitun kalliin johtajan tuoli, semmosen vitun kalliin satana. Vittu, vittu tää on härskin tuoli mutta tota, johtajat oli Dogelux tästä nahkaa, tuon me nähtiin jo. MC Racing 6 johtajan tuoli. Tää on vaan gamer tuoli, mitä vittua. Tää ei oo kyllä niinku johtajan tuoli nähnykkää tää tuoli. Tiedokone Bird. no ihan kiva. Ei ole kliffua näköinen kieltämättä. Vittu mua väsyttää. Miksi mua väsyttää? Mm. Pitäisikö mä kofeiinia piristeitä, niin ei väsyttäisi niin paljon. Vilnaas johtajan tuoli. No nyt vittu on köyhä johtajan tuoli. Mm. Mä toivois olla ihan jees, mutta se on Facebook. Facebookissa kukaan ei myy mitään järkevää. Chesterfield työ tuoli tänään tähän samalla se yksi joku aikaisemmin, kun me katsottiin, mutta tämä on joku huippukalusta. Huippukalusta.fi. Mä en muista, mä aikaisemmin täällä katsottu asioita. Lemmikkituotteet, mitä? Mikä olisikaan ihanampaa kuin palkita omarakas lemmikki esimerkiksi mukavalla ja lisäksi näyttävällä ja sisustukseen sopivalla lemmikkivuoteella? Voi ihanaa. Dokko, Rott, dokko sohva koiralle luonnon väri. En tiedä kun piri seisoo. Totta, mutta mitä vittua joku dokko tuoli? No nyt on kyllä vittu rottinkin peti. Vittu mä voisin kuvitella, että koira nopeasti. Tota... Ah, Piha? Ah, Kylpitynnärit. Vittu mä haluaisin Ei vittu, että mä haluaisin Vittu Black Edition. Ui jumalauta, Classic Hot Top. Kylpytynnyri. P-moavia sisuksella kansia lämmitin. Täydelliseen toimitussisältöön kuuluu tyylikäs ja lumikuorman kestävä muovikansi, nostokohvalla suuri noin 35 kW merialumiininen kamiina, sana sekä poistoputki. Tynnyri on pohjassa esin 45 senttiä styroksia, eli tässä alta ei tule kylpien harmiksi ulkovuorien kotimaista harjattua hiilin mustaa kuusi paneelia. paketti on 100 prosenttia suomalaista laatutyötä 10 vuoden takuulla, jolle on myönnetty suomalainen avainlippumerkki ainoana Suomen markkinoilla. No saa hyvä. Kun on suomalainen tuote. Onko täällä muitakin suomalaisia tuotteita? Voi vittu, nyt tois Arctic Spa P-muovi sisuksella kansi lämmityn. Tästä kylpitunnereiden kuningas Arctic Spa lämpökannella. Allas osaa rotaatio PE-muovia, jossa muoto on valettu istuinosa. Erittäin helppo pitää puhtaana ei turhia välejä istuinosassa. Lämmittiminen 45 kW puulämmitteinen ulkopuolinen tehokamiina. Valmistettu Suomessa. Mm. Ja. Sekin on valmistettu Suomessa. Tässä varmaan ostaa. Tuommoinen pitää ostaa. Mä oon samaa mieltä plus. Mäkin haluaisin. <hätä> ai, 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 ai. Vitsi, mä haluan se on niin vitun konfi kylpää. Mä siis olin tuossa pari vuotta sitten, kolme vuotta sitten, pari vuotta, kolme vuotta, neljä vuotta sitten, kolme vuotta sitten varmaan. Saunafestareilla. Ja siis se oli tuolla tota, Kisiksen vieressä, siinä on se aukio, niin siellä tuli oltu tuolla no paljonhan se termi on, semmoista isommasta vai onko se samassa, en mä tiedä, ei kiinnosta. Niin siellä oli saunoja tosi paljon, se oli helvetin siisti, siis siellä ensinnäkin kun siinä meni sisään, niin tota, koska <coughs> ää, suhteet, niin sillä, että hei, tossa on kortti, jossa on ilmasta viinaa, sit mä sen Okay. Ja sit siellä pystyy menemään erilaisiin kojuihin. alunperin tarkoitus oli, että sä laitat Suomen pankkikortin siihen tai jotain muuta, ja sitten kun sä ostaret niitä, niin sitten lopulta sä maksat pois, kun sä menet pois. Mutta se. Ah, okei. Okay. Ja sit siinä pystyy vaan ostelemaan festarialueet, kaljaa, viinaa, mitä tahansa, ja sit menee niihin saunoihin, ja sit menee aina paljon kylpämään ja kaikkea muuta, niin se oli ihan vitun, vitun se, se kokemus. Mutta joo, siitä lähtien mä olin sillä, että vittu mä haluaisin paljon takaisin. Tai mä haluaisin itse kylpytynnyri. Eteistilat. It Avainkaapit. No vittu mä haluan avainkaapi. Avainkaappi seinäkello NT3109BL. ja se on hyvän nimi tota, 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 niin. Oleskelu. No nyt tää olisi kaiken näköistä. Mm. pöytä. Mm. Niin, no tollanen joo. Tollasta kyllä fiksoa ratkaisuja tonne saisi tavaraa ja muuta sellaista. Ei muuta kuin kapitalismin rattaaksi kahta kahmella energiatasolla stomakotitella ja paljuostoksilla. Se voisi kyllä olla hyvin kapitalistien turhakkeita. Ei oo. Laita kylkeen voima pari lasta ja kultainen nouta ja Joo, ja sitten souvakävely joka, joka tuota sunnuntai. Tai joka päivä tuulipuvuissa. Ja sitten tietenkin, että äh, vaimolla on myös mätsäävä tuulipuku. Ja sitten molemmat menee silleen. Kuulta, meidän pitää kiirehtiä alkaa puoli ysin uutiset ihan kohta. Hei, tottahan, toki, Ritva. Nythän pitää sitten vähän jo mennä viihteen puolelle, kun tässä ottaa vähän nopeampia askeleita niihin puoli yhdeksän uutisiin. Kulta, vihaatko sä semmosia vääränvärisiä ihmisiä? No, tottahan, toki mä espoolaisena ja äänestä hallaan. No, Okei, okay, joo. <coughs> Täällä on arkusohvapöytiä, mm baarikalustajat, ui vittu, mitä baarikalustajat täältä löytyy. Vinho nais, viino, viinipullot nice. äh, baariakkara. Baariakkarat on kyllä tosi ärsyttäviä istua, niistä mä en tykkää yhtään. Se on siis sillä, että se on liian korkea se baariakkara, ja sit sun jalat ei mene ihan alas asti, tai melkein menee, ja sit sua vaan vituttaa, niin... Mä kyllä ymmärrän niiden funktion, mutta siis en tykkää. Ii saatana toi, vi... I, vi... Uu, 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 toi on vih... Eiks toi tota värinen? Ii saatana. Mikä maistuu suussa toi väri. Ii vittu. Bassa baari tuoli. Bassa baari tuoli baari tuoli. on tämmönen baari tuoli baari tuoli. Vähän niinku Viina viina viina. on kanssa vaihdasta viina viina. Whisky viini hylly nyt on vitsi se on niinku viski viini on Niinku <laughs> <laughs> whisky, mut sit se onkin viini. <laughs> Tää. Mm -hmm. Joo. Kivalta näyttää se. Mm -hmm. Viiniarkku. No oispa. Nietos baari Koivuinen kotibaari. No ei vittu, kun olisi nyt loput kotibaarit poistohinta. Ei nyt taas poistohinta, vaan 1390 euroa. Et normaalisti olisi se 2777 euroa. Baari on kaksi ovikaappia, avoosa sekä säädettävät irtohyllyt. Baarikaappi sisältää, sisältää on LED-valaistuksen. On, on, on LED-valaistuksen viinipuolotellinen taustapeilin lasitellinen kaapi ylärannassa sekä säädettävät irtohyllyt. Ai että! Ai että! Jalat ovat aina koivua! No se on hyvä. Tässä on näköjään sitten eri värivaihtoehdot, mitä voi ottaa. Oho, jumalauta! Siis hetkenä. Mikäli se tuotteet haluaa maalattuna, on maalattuna että mitä vittu, mä voisin maalaa sen tämän väriseksi. Ai saatana, vittu se olisi porno. Siis toi tuolla värillä. Puh. Ui vittu, että olisi porno. Uh. Sä kantais muuten silleen, että olisi pelkkä chatti, mutta vähän häiritsen, kun mä näkyy toi streaming, kun sama plus maakkuu. Mutta ei voi mitään, se sitten vaan syö maakkuu. Mutta olisikohan tää nyt niitä mikä vittu on kirjakaruselli? Aa, niinku tolla joo. Öö, oleskelu. Senkki Ääni senkki oli myös sellainen termi, mitä mä en ollut aikaisemmin sillä en tiennyt. Mä olin ottanut kaveriin muutossa, se oli silleen, että hei, joo, mä pitää ottaa toi senkki. mä olin, mikä vitun senkki? näyttää tähän naamalta. Vittu toi näyttää naamalta. Näyttää semmoiselta uvu yöpöydältä just sen takia. Tota... Mitähän täällä kaikkea löytyy? Andersson sivupöytä. No niin. Baarilipasto. Vittu toi on seksikäs. Vähän sillain, en vähän sillä tavalla, pelaaks mitä en, siis niinku yleisesti ottaen. Kyllä mä joskus, jos mulla on tylsää, mutta mun streamit on enemmän semmosia, että mä teitä mun puheella tai puhun erilaisista aiheista tai teidän reaktiovideoita, tai muuta vastaavaa. Tai katselen jotain vitun tuoleja netistä. Mutta toi siis siinä rajalla, että toi on semmonen, halpamaisen semmonen, että et se on halpamaisella tavalla tehty vanhentuneeksi, vähän siinä rajoilla, mutta se on myös vähän niinku siisti, mutta vähän silleen mm, en mäkään osaa sanoa. En oikein nyt osaa sanoa. Ihan vitun kirottuu. On kyllä Ja just tuolta naamalta se näyttää. Myös. Näkyy myös striimissä, tuli tosiaan se, että mä katon huonekaluja. Mutta mikä siinä. No. Nyt päästiin vittu senkkeihin saatana. Mä en tiedä mikä vittu edelleenkin on senkin niin kuin, määritelmä. Senkki on joku vittu. No, Näköjään yleensä eteisessä sijaitsee tai jotain. Senkki. Neko turpa kiinni. Mikä on senki? Eikö ruokailutilas? Senkki on tarjoluastiolle ja aterimille tarkoitettu säilytyskaluste, jonka yläpinta toimii lasku- tai työtasona. Senkkiä käytetään yleisemmin ruokailutilassa sijoitettuna seinän viereen ruokapöydän lähelle, jolloin sitä on apua kahtauksessa ja sivupöydän tavoin ruoan tarjoilussa. Sana senkki tulee ruotsin kielen sanasta skänk, senk, joka viittaa juuri tarjoilemiseen vermin skänkkä eräs merkitys. Senki muistuttaa vetolaatikoista muodostuvaa lipastoja, mu mutta on senkin säilytystilat, yleensä on vielä mikä on vanhentunut tai että se on tuolla hyllyä suomalaisten Mannerheim fandom. Ja <lipämmönen> <lipämmönen> yeah, about Sänkö on huono kalu, joten ihan luonnollinen jatkuma. Ois kiva laittaa oma sänkö seinään kiinni Varmasti olisi.